Tervist, tervist. Rõõm teid kõiki siin täna näha. Tere tulemast meie pressikonverentsile. Meil on teile väga-väga põnevaid uudiseid. Daamid ja härrad, teie ees on Teflon Brothers. Eesti on kallis. Teflon Brothers on tästä lähtien eestiläinen bändi. Teflon Brothers on tänasest Eesti bändi. Jotkut suomalaiset bändit on lähtenyt vallottaa maailmaa jostain Losista tai Berliinistä, mutta me tajuttiin, että Viro on nyt se juttu. Teflon Brothers on maailman ensimmäinen suomalainen bändi, joka tekee levytyssopimuksen Universal Music Estonian kanssa. Viro nosti meidät aivan uudelle tasolle. Mä armastan Eestit. Eesti on kallis. Mitä se tarkoittaa? Kallis, että suomeksi on arvokas tai tärkeä, mutta viroksi tarkoittaa rakas. Ja sen takia me haluttiin, että meidän eka sinkku virolaisena bändinä on Eesti on my mind. Me haluttiin näyttää ihmisille, mitä Viro on oikeasti. Eesti, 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 taivaan sinne perkele Eesti ja koko Suomi lallat.